No niin, tervetuloa taas uuden Minecraft-videon pariin. Varmaan huomaatte tästä, että meillä on vähän parempaa tavaraa päällä ja elukoita kuuluu tuolla. Kuvattiin toka jakso, mutta mä olin niin idiootti, että en ollut katsonut noita ääniasetuksia, niin eihän siellä kuulunut mun puheita ollenkaan, niin eihän sitä voi julkaista, niin nyt ollaan tässä, ollaan päästy vähän eteenpäin ja aloitetaan nyt vaikka sillä, että käydään katsomassa mitä helvettiä me ollaan tänne väsätty. Näytäksä sen alakerran ja mä voisin Joo, mä voin. Me tänne alas ollaan saatu tämmönen pieni vehnäfarmi ja jonkinnäköinen lammasaitaus ja kanala. Nämä on tosi kummalliset nämä setupit, mutta se johtuu siitä, että me ollaan tosi kummallisia ihmisiä. Ja se vaan kuuluu asiaan. mitä siellä, niin mun piti hirveä Oliks ajatuskakkos tuli, mutta siis tää on sitten meidän tuleva enchant roomi building, mikä onkaan. Ai saa. Oliks meillä toi saatananmoinen kuilu viime jaksossa jo? Oli joo. Eli sitä ei tarvitse selittää. Meniks toi nykyään pohjaan asti? En minä tiedä, En mä enää edes muista, mennään katsomaan. Mä ajattelin, että tässä jaksossa voitais sitten lähteä vähän sen seikkailemaan. Tutkii vähän Joo. tätä aluetta, missä me nyt ollaan, kun me ei olla paljon liikuttu täältä kyläalueelta. Kyllä. Ja tosiaan me yritetään saada näitä videoita joka viikko tehtyä 1 KPL. Yritetään, mutta en kyllä tosiaan tiedä onnistuuko. Ja se mitä ei luvata, mutta siihen pyritään. Eihän meillä perkele oo rautaa niinku täällä. Meillä on ainakin 3 harkkoa rautaa. Ja niin mun piti se... Näytitkö sä sitä Villager-Breederia jo? Ai niin mä unohdin sen ihan kokonaan, perkele. Joo, oli aivan yhtä helvettiä saada noi perkeleen kyläläiset tonne. Joo, Toivotaan, että niille ei oo nyt käynyt mitään. On siellä kyläläiset, hyvä. Se on vielä väärissä töissä näköjään. Noi Juman kautta. Katsotaan, onko täällä enää vauvoja täällä, eli vielä ainakaan niin kuin ei ole. Vielä ei worki. Ja vielä ei worki. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei nyt ole tässä tilanteessa kuitenkaan niin järkyttävän kriittistä, että se nyt silleen mitenkään täydellisesti. Joo, ei me vielä tässä vaiheessa paljon Villager Breederiltä tehdä. Jep, vaikka toisaalta onhan se hyvä mahdollisimman ajoissa saada hyvään kuntoon noi tollaset hommatkin. Niin. Joo, mä mietin, että voisin nämä timanttikamat jättää ainakin jälkeen ja sitten vois lähteä jonnekin vähän tutkailee mestoi. Meidän ruokatilanne on tosi surkea. Aivan, se on kyllä. Pitää varmaan vähän koittaa. No täällä on näitä marjoja kyllä aika perkeleesti. Ei, ja ne marjot on varmaan pelin paskinta ruokaa. No, jos kelppiä ei lasketa, niin taitaa olla. Meillä on timantteja enemmän kuin meillä on rautaa. Se on vähän huolestuttavaa. Näin mä nyt silleen huolestuttavasti tiedä, mutta tosiaan tää ruokatilanne se on vähän paha. Joo, mä täällä vähän näitä elukoita ruokin, että vois joskus niitäkin alkaa syömään. Joo.
Siellä oli vissiin se meri, niin pitäisikö tonne suuntaan lähteä? Joo, tapetaan sit vaan matkan varrella ruokaa ja katsotaan mitä käy. Joo. Otetaan tässä nyt. Kyllä ainakin sen palan leipää tehtyä. Se on jo voi leikkiä, että se helpottaa. No mulla on 4 leipää. Mutta siinä varmaan turhaa juoksemista välttää loppupeleissä. Joo. Hyvä pointti. Onhan tää toi saatana hidasta. No on. Mutta pääsee varmaan loppupeleissä pidemmälle. Käytiinkö me tuossa portaalilla? Käviks me tuossa viime? No ei meillä ole sitä viime jakson fuutagia, kun toisaalta muutenkaan. Niin. Onkohan niinku... Niin oliks tää tälleen, mä en löytänyt sitä arkkuu tästä mistään. Mä en tiedä mistä tää se menee, mutta on kai se nyt jossain. Au. En tiedä. Täällä on jonkunnäköisesti ainakin niinku silleen mielenkiintoista maastoa vähän sen, mutta... No tuolla on tommoista isoa vuorta. Joo, tein nyt silleen... Au. Pääseeköhän tuonne hiilet? Mä käyn hakemaan tuota hiiltä tuolta. Venaa. Onks tossa joku luola? Au. Au. Onko luola? Näyttäis ainakin joltain entranselta luolaa. No pff. Olipa tylsä. Onko siellä mitään mielenkiintoista? Kirjaimellisesti 1 hiili. Ahaa, aurinko laskee. Perkele. Huoppa. No niin. Aikamoinen. Sinne varmaan sitten. Käydään nyt ainakin vähän... Oi! Jos sen... Okei, se on tämmönen ihan perkele. Joo, ei mennä. Ei mennä. Katsotaan se joskus toista. Kannakin vetää tonne ja katsotaan, että näkyykö sieltä jotain siistiä. Joo. Tällä render-distancella ei mitään hirveän siistiä silleen näe, mutta... No ei kyllä. Kato kettu perkele. Vittu kun vitut me aletaan maksaa mistään Minecraft-serveriltä, missä me 2 pelataan saatana, niin render distance on nyt mitä on. Jos on valittamista, niin yhyy. Ei kiinnosta. Mitä? Niin. Onks tässä jotain mustia susia nykyään? Näköjään niin tännehän taisi tulla eri koirarotuja jossakin päivityksessä. Very nice. Hemmetti kun ois luita. No, joo, ei tarvii sinne mennä täällä vielä ainakaan. Tuolla on joku kukkavuori. Tuolla toinen kylä. Ui juma. Onemaa. Ja satula. Tuossa on rautaa, napataan ne. Ainakin. Ei olla vielä edes kauhean kaukana niin kuin sieltä meidän beisistä, mutta kyllä. On muuten perkeleen vuorista maasto. Tuolla on Illager Outposti taas. Vai Siisti. Pillager, en mä muista yhtään, onks ne mitään Illager, Pillager tai mitä onkaan. Aivan sama. On kans. Kierretään vaan tosta vähän kauempaa. Jatketaanko me tonne metikköön? Vaikka. Joo. Lehmiäkin. Nönni. Saa nyt vähän se jotain safkaa. Joo.
Oh. Perkeleesti mätikköä. Oh, Mulla on vähän semmonen kutina, että vois jatkaa tonne päin. joo. Eli käytännössä suoraan vaan, jos muistan oikein. Jaha, täällä on taas joku vitullinen monttu. Oisko rautaa läheisyydellä? Vittu Emeraldia tuolla. No tässäkin on emeraldi. Tietäspä, että mihin vittuun sä katosit taas. Täällä mä oon kolossa. Joo, siellä se menee vittu. Kolomies. Täällä on hiiltä ja rautaa. Kova. Ja skeletoni. Koloukko hoitaa luukot. Kyllä. Mitä helvettiä, mä löydän vaan yhden perkeleen raudan kerran. Tää kirous jatkuu. Hemmetti kun ei oikein tahdo löytyä sitä rautaa. Jep, mut onneksi meille ei tule kauhean hankalaa tekee rautafarmia. Niin. Täällä on taas lampaita. Mulla on 1 HP! Kiitti. Sori, varo toinen takana. Nonni. No sehän meni hyvin. Joo. No mä en kyllä vittu varmana lähde etsimään tietäni takas sinne. Mä juoksen sinne. Mä vaan vittu juoksen. Katsotaan mitä tässä käy. Katsotaan, let's see what happens. Meitsi on täällä venaamassa sua vetämässä maitoa ja vittu chocolate chip cookies. Mä yritän speedrunaa tän matkan. Hyvä päivä. Ei jatka löydy. Jees. Sun kannattaisi just despawnaa. Mä vannon, että alle 20 sekuntia sitten ne oli tässä vielä. Mulla on sun hakku. Kosta vittu kunnos. Jätkä hei. Joo, ehkä mä vedän tästä vähän maitoa. Oi vittu. Mä ainakin löysit tänne. Oi saatan. Oi. Nonni. Oi. Nonni. Oi. No niin, nyt ei nää vitutajat kamat despawnas. Nonni. Oi. Oi. Ehkä vähän iisimmin oi, pitänyt, oi. Jumalauta. Jos vittu. No helvetti. Lahjoitin sulle just miekkaan, valtaa ja chestplatein. Jos perkele mun kuuletin jos mun perkeleen tuuletin kuuluu tässä videolla, niin vittu ei voi mitään. Tuli aivan perkeleen kuuma. Mitä mä teen 2 raudalla, kun mulla ei puuta? Vittu, katso ympärillesi. Oisit antanut mulle puuta.
Mitä vittu? Mitä helvetti? Saatana. On se kyllä yksi vittu runkkari perkele. Tulee kivasti yö. Joo, mä väsään tästä nyt ainakin kivisen kirveen ja lapion. Joo. Kuissa on? Onneksi mä kuulin tällä kertaa ajoissa. Vittu jäi 1 HP, mitä vittua. Tää hard mode, tää on ihan vittu HC-kamaa. No joo. Vittu, täällä on nyt enemmän ruokaa kuin jossain buffetissa, tiiäks? Tää meidän seikkailu muuttuukin näköjään siihen, että me korjataan ruokatilanne. Mulla on sellainen kutina, että me törmätään kohtaas kylään. Se voi olla hyvin mahdollista. Here fisi. Mä löysin sen kylän, mitä mä epäilin, että mihin me törmätään. Noniin. Täällä on myös rautaa. Thank you. Vihdoinkin enemmän kuin 1. Vähän kummallinen designi tässä kylässä. Pöllin täältä brewing standing. Asiallista. Kirkoista on hyvä varastaa. Tänne olisi ollut siistimpää rakentaa peissi, mutta ehkä joskus toista. En tiedä, saa nähdä. Niin voidaan me niin periaatteessa tännekin halutessamme muuttaa. Niin, ei ole kauhean pitkä matka. Maidon aika. Se elo yliannostus. Ei, mutta haluuks nää sun kannat? Ei niin, mä oon näin mukana. Mun mielestä me ollaan kyllä apauttia rallaa vaan suoraan menty, niin... Mustakin tuntuu siltä, että about johonkin sinne. Toivottavasti näin on. Eiku, oi. On tossa rautaa. En jaksa nyt ihan noit kaikki. Se oli vissiin tuolla, kun tuolla oli vissiin se joku ihme. Niin, täällä me vissiin juoksenneltiin sit näitä puita pitkin aika paljon. Tossa on tää kylä. Tossa on se Nether-portaali. Nois. Jumalauta, selvittiin hengistä. Hei, nyt nuo molemmat kyläläiset on farmareita. Loistavaa. 20. Voidaan tehdä farmi niille. Tuu vaan sitä käytännöllisyyttä. Paitsi et helvetti. Mä nyt kusin tän homman jo heti. Täällä on aivan liian matalalla vittu. Jee. Se on ihan siisti. Ja se on taas maito. Kiitos kun liityitte meidän seuraan taas tälle aivan saatana upealle Minecraft-seikkailulle. Jos haluatte näitä lisää, niin tykätkää ja kommentoikaa ja nähdään ensi jaksossa. Moro! Moro!